Tervehdys TVn katsojat. Orion julkaisi tänään ensimmäisen kvartaalin tuloksen ja mulla on haastattelussa toimitusjohtaja Liisa Hurme. Liisa, Orionin liikevaihto kasvoi hieman, mutta liikevoitto laski jos jonkin verran, niin voitko kertoa vähän pääajureita tämän tuloksen taustalla? Tota, joo, liikevaihto tosiaan kasvoi sen 2,7 prosenttia. Ja Nubeka oli siellä meidän numero ykkösenä. No liikevoitto taas laski. Siellä on aika monia tekijöitä. Yksi on tietenkin tämä kustannusten nousu, joka on kurittanut kaikkia teollisuuden aloja. Meillä se tulee vaan vähän viiveellä. Meidän valmistusprosessit on aika pitkiä ja ohjeistettiin jo silloin vuoden alussa, että ensimmäinen vuosipuolisko me tullaan vielä näkemään korkeampia kustannuksia kuin vertailukautena. Nubeka, meidän toimitushinta Bayerille on laskenut ihan sopimuksen mukaisesti jo viime kesäkuusta, mutta nyt kun me tietenkin verrataan viime vuoden kvartaali mm. niin se, se on aika iso, iso lasku. Ja, ja tietenkin kun volyymi on kasvanut, niin se peittää vähän alle sitä perusportfolion hyvää kasvua. Mutta tämä Nubekan hinnanlaskuhan, toimitushinnanlaskuhan sitten tasaantuu tuossa vuoden kuluessa ja sillä ei ole merkitystä lopulliselle niin royaltyn tulolle meille. Ja, ja tuota Venäjä oli sitten toinen suuri tekijä, että se Venäjän tulosvaikutus oli noin 7 miljoonaa, että se meidän Venäjän toiminto on kutistunut hyvin merkittävästi. Niin, nupeka oli nyt tämän ensimmäistä kertaa myydyin tuolta liikevaihdon mitattuna tällä kvartaalilla Kyllä, käydä. kyllä. Vähän jännitettiin, että no. minä, mikä se kvartaali on, mutta nyt se tuli. Nosas sinne. Sitten vielä vähän tuosta jatkokysymystä, että Brandec Products-yksikössä, johon tosiaan kuuluu ne menettäneitä, mutta brändi arvolta edelleen vahvoi lääkkeitä, niin liikevaihto laski aika roimasti. Niin tota, ja Easy mikä on kuitenkin ollut kasvuveturi viime vuosina, kasvoi enää kolme prosenttia, tai jos voi sanoa enää kolme prosenttia, niin onko tässä enemmän kausivaihtelua, jääkö nämä tosiaan vähän sen nupekan varjoa vai pitääkö huolestua, että onko nämä menettämässä kilpailukykyä? Mitä sä sanoisit? eivät ole menettämässä kilpailukykyä ihan ensimmäiseksi sanoisin sen. Stalevon kohdalla on usein, niin meillä on vieläkin paljon partnereita ympäri maailmaa, jotka myyvät noita intakabonetuotteita, mm. niin tuota, siellä on usein sitten vähän tämmöisiä ajoitusasioita ihan, että koska rekka lähtee, <laughs> lähtee, että lähteekö se sitten tämän kvartaalin aikana vai seuraavan aikana, että se näkyy sitten tietenkin, saattaa näkyä tämmöisenä myynninlaskuna, mutta ei mitään huolestuttavaa, se pitäisi tasaantua tässä vuoden kuluessa tämän Stalevon myynnin. Easy Heiler, ihan mun mielestä hmm. solidi, hyvä esitys ensimmäiseltä kvartaalilta. Odotuksia on paljon sitten loppuvuodelle. No aivan. Sitten sä mainitsit tosiaan tuon kustannustason nousun. Sitä on puhuttu teidänkään paljon, koska se osuu orjoniin niin viiveellä. Mutta hmm. näkyykö teillä jo merkkejä vuorostaan kustannustason nousun rauhoittumisesta? Toki nämä liikkeet on hitaita, mutta kuitenkin. Ne on hitaita. Kyllä näkyy merkkejä. Energiahintahan on jo Normaalis, lähes normalisoitunut. Se on yksi tekijä, joka varmaan rauhoittaa sitä kustannusten nousua. Toinen on sitten materiaalit. Ja sielläkin alkaa jo onneksi stabiloitua tilanne. että Se nousu tuntuu katkenneen. Mitään hurjaa laskua me emme vielä näe, mutta totta, kuitenkin pientä stabiloitu, stabiloitumista. Niin valoa tunnelin päässä, Joo, jos voi sanoa. Sitten. Lääkkeistä tosiaan hintojen nostaminen on yleensä aika vaikeaa, mutta itsehoitotuotteissa ja eläinlääkkeissä niitä voi nostaa. Niin kuinka hyvin niitä tätä kustannuksen saatu viety hintoihin? No kyllä sitä jonkin verran on saatu hintoihin ja tosiaan eläinlääkkeethän ovat vapaasti hinnoiteltavia. Siellä se on mahdollista. Se on mahdollista myös lääkkeiden raaka-aineiden myynnissä. Fermionhan myy lääkkeiden raaka-aineita muille yrityksille ja itsehoitotuotteissa, siis myös ravintolisissä sekä sekä sitten tiettyyn määrään asti lääkkeissä, mutta sielläkin kilpailu on kovaa. Siellä on paljon muitakin pelureita. Onko markkinaosuutta menetetty, jos nostaa hintoja, tai mitä voisit kommentoida tätä dynamiikkaa? No se on aina se, miten mä sanoisin, herkkä tasapaino, että lähdetään kokeilemaan nousua, että miten se vaikuttaa sitten markkinaosuuteen ja volyymiin. Ihan hirveän paljon se ei ole vaikuttanut onneksi, niin kuin Suomessa, missä meidän itsehoito pääasiallisesti on. Aivan. Sitten on täydennettiin viime kesänä yritysostolla VMD-niminen yritys. Niin kuinka yhteisöllä on lähtenyt käyntiin onko se vastannut odotuksia? Toki sä aloitit toimarina vasta sitten myöhemmin syksyllä, mm. mutta niin kuin sen verran, kun mitä voit kommentoida? Yhteisöllä on lähtenyt hyvin käyntiin, ö, on vastannut odotuksiamme. Toki ö, tämmöinen liiketoiminta on hyvin erilaista seura liiketoiminta. että nyt tässä integraatiossa puolin ja toisin tietenkin opetellaan ja harjoitellaan toistemme toi, niin kuin toimintatapoja ja sitten myös ihan sitä liiketoimintaa. synergia on tosiaan se, että tietenkin Pohjoismaihin ja meidän vahvoille markkina-alueille tuodaan sitten näitä tuotantoeläintuotteita ja, ja sitten ne Keski-Eurooppaan ja Aasiaan viedään sitten meidän seura tuotteita, että tämä on käynnissä koko ajan sitten, että Vähän riippuu tuotteista ja markkinoista, että kuinka nopeasti pystytään etenemään. Onko näin, kun tuo ajatuksena, niin, niin onko asiassa edetty siinä aikataulussa, mitä alun perin on ajateltu? Mm, no kyllä on edetty ihan, ihan siinä aikataulussa. Että ainahan matkaan tulee yllätyksiä. Mm. Varmaan jokainen, joka on tehnyt yritysostoja, mm. niin tietää, että siellä on kaiken näköistä. Mutta tärkeintä on mun mielestä just se, mistä aloitettiin, että mikä on... Niin kuin, minkälainen se yhteishenki on ja mikä se asetelma on, että se on, se on niin yllättänyt positiivisesti. No se on hyvä. Sitten tuosta ohjeistuksesta tosiaan, mihin viittasitkin ihan ekassa mm. vastauksessa, niin se toistettiin ja odotetaan yhä, että liikevuotto kasvaa hieman tai kasvaa koko vuoden osalta ilman ODM 208 ennakkomaksun vaikutusta. Ja mitkä ovat ne päätekijät, jotka auttaa tässä, tähän ohjeistuksen pääsemisessä, nyt varsinkin kun tämä ensimmäisen kvartaalin oli ehkä vähän, voiko sanoa, vaisumpi? No kyllä tietenkin Nubeka on se päätekijä millä tähän ohjeistukseen päästään, ja sitten tuota, toinen on easy healer, niin kuin mä sanoinkin, niin kyllä me odotetaan vahvaa kasvua sieltäkin. Sitten tämä kustannusten tasaantuminen, ja vähintäänkin ellei nyt niiden laskeminen, ja tietenkin tuo meidän perusportfolion hyvä eteneminen, että kyllä me näillä se mm. saavutetaan. Sitten vielä viimeisenä kysymyksenä, Tehän muutitte raportointirakennetta ja erotitte patenttisuojatut tuotteet sekä brändetyt tuotteet toisistaan, niin miksi on nähty tarpeelliseksi erottaa nämä kaksi tuoteryhmää toisistaan ja onko sillä vaikutusta niinku päivittäisiin operaatioihin vai onko tämä puhdas niin raportointimuutos käytännössä? No ne haluttiin erottaa ihan sen takia, että kyllähän ne vaatii ihan erilaista toimintaa markkinalla ja oikeastaan läpi koko sen arvoketjun. Innovatiivisten lääkkeiden markkinointi, Markkinan hän alkaa jo siellä faasi kakkosen aikana ja vaatii hyvin erilaisia, sehän on tämmöistä lääketieteellistä työtä, kun taas sitten brändituotteiden myynti ja markkinointi on ehkä sitä perinteisempää lääkkeiden myyntiä ja markkinointia. Eli nyt molemmat sitten kehittää niitä omia kompetenssejaan, pystyäkseen kilpailemaan sitten vastaavien yritysten kanssa ja se on edennyt oikein hyvinkin, että on lähdetty määrittämään sitä, että mihin suuntaan sitä toimintaa pitää kehittää. Mutta ne on tosiaan hyvin, hyvin, erilaiset markkinat ja vaatii erilaista huomiota markkinoilla. Kiitos Liisa haastattelusta. Tiedään seuraavaksi, miten vuosi etenee. Kiitoksia.